Seppo Taalasmaa. Seppo Taalasmaa. Ehkäpä. Et voi olla tosissas. Ehkäpä. Paraskin puhumaan. Ettes yhtään häveä. Hieno homma. Ei. Kohta täällä edellään kuule kuin kartanossa. Ole hyvä ja poistu. Paraskin puhumaan. Pakkaa tavaras heti! Alaikäiselle. Kaupungissa. Kiitos kun muistutit mua. Kas niin. Karvanen. Pullo. Hieno homma. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Alaikäiselle. Mitäs sanot? Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Paketti hiivaa. Mitä helkkaria? No, sanotaanko nyt näin, että... Sinä ilmoituksessa olevaan numeroon vastaat. Karvanen. Kari. Saanko huomauttaa? Rahantuloa ei voi estää! Päivää, hauska tutustua. Mitä helkkaria? Meidän netti on hävinnyt. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? No, sanotaanko nyt näin, että yhden palveluksen mä sulta pyytäisin. Voi saakeli tätä elämää! Vastaa mulle yhteen asian rehellisesti. Tuletko sinä minulle vaimoksi? Ehkäpä. Hieno homma. Voi saakeli, terve menoa. Terve menoa! Tämä pannu muutti tänne jäädäkseen. Niin voisit sä pitää pienen paussin, niin mä näyttäisin sulle yhden asian. Kävelsit sä sen kihlasormuksen, jonka mä ostin Ullalle? Anteeksi. Ja höpö. Sillä siisti. Ja ymmärrän oikein hyvin sen, jos et sä anna sitä koskaan mulle anteeksi. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Joo, niin tein 2 kertaa. Hieno homma. Eipä kestä. Ole hyvä ja poistu. En tietenkään. Ai joo, sinne joo.